Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Tätä aiemmin on tarkasteltu ohjelmointia yksittäisenä toimintana, mutta todellisuudessa ohjelmointi on lähes poikkeuksetta osaa isompaa kokonaisuutta eli ohjelmistotuotantoa. Ohjelmistotuotannon näkökulma on siis laajempi. Siinä ei keskitytä enää yksittäiseen ohjelmaan, vaan ohjelmista muodostuvaan kokonaisuuteen eli ohjelmistoon. Ohjelmistojen kasvu tapahtui 1960-luvulla ja se kulminoitui Apollo-kuulentojen vaatimaan massiivisen ohjelmistoon. Apollo-projektin ohjelmiston laadintaa johtanut Margaret Hamilton rinnasti ohjelmiston laadintaan tarvittavaa työtä muuhun insinöörityöhön ja loi tätä kuvaamaan termin software engineerin eli ohjelmistotuotanto. Kun tarkastellaan ohjelmistotuotannon vaiheita, niin huomataan, että niissä on paljon samaa kuin aiemmin nähdyissä ohjelmoinnin vaiheissa. Ainoastaan perspektiivi on vain paljon laajempi. Ohjelmistotuotantoon liittyvä suunnittelu tarkastelee ohjelmiston kokonaisuutta eli ohjelmistoarkkitehtuuria. Siinä määritellään ohjelmiston eri osat ja niiden suhteet toisiinsa esimerkiksi erilaisten rajapintojen kautta. Tämä mahdollistaa sen, että toteutusta voidaan hajauttaa useille tiimeille. Nämä tiimit voivat toimia rinnakkaisesti, mahdollisesti eri paikoissa ja eri aikoihin. Suuria ohjelmistoja voidaan kehittää esimerkiksi niin että tiimit sijaitsevat ympäri maapalloa, jolloin ohjelmistokehitys voi jatkua kellon ympäri. Kun Euroopassa sijaitsevien tiimien työpäivä päättyy, Amerikassa olevat tiimit aloittavat työpäivänsä ja kun ne lopettavat, Aasiassa olevat tiimit jatkavat kunnes vuoro siirtyy taas Eurooppaan. Testaus on tärkeässä osassa. Tämä tapahtuu systemaattisesti ja ohjelmistoprojekteissa on omat testauksen erikoistuneet ammattilaisensa. He toimivat ikään kuin ohjelmijöiden vastapuolina ja koettavat rikkoa ja löytää aukkoja heidän laatimistaan ohjelmiston osista. Ohjelmiston julkaisu ja käyttöönotto vaativat oman aikansa. Koska ohjelmistot ovat useimmiten asiakasprojekteja, niiden on täytettävä sopimuksissa määritellyt spesifikaatiot eli speksit. Ohjelmistojen asentamista ja käyttöä varten on usein myös omat ammattilaisensa, jotka toimivat asiakkaan kanssa ja varmistavat, että kaikki toimii halutulla tavalla. Tietysti tässä vaiheessa ja myöhemmin ohjelmistossa voi löytyä pukeja tai virheellisyyksiä, mikä vaatii ohjelmiston ylläpitoa. Myös laitteistojen ja käyttöjärjestelmien uusiutuminen saattaa vaatia muutoksia ohjelmistoon. Tällainen asiakaspalvelu on ohjelmistoprojektin pitkäaikaisin osa. Ja tietenkin on mahdollista, että ohjelmistoja joudutaan laajentamaan, uudistamaan tai liittämään osaksi jotain toista järjestelmää. Kuten tästä on jo käynyt ilmi, kyse on monimuotoisesta ja toisinaan monimutkaisesta prosessista, jossa on huomioitava niin teknisiä, organisatorisia, taloudellisia kuin sosiaalisekin tekijöitä. Tässä yhteydessä on mahdoton käydä läpi näitä kaikkia, mutta tarkastellaan muutamia malleja, joita on esitetty ohjelmistotuotannon hallintaan. Jos ohjelmistotuotanto on tosiaan insinöörityötä, ensimmäinen luontainen ajatus on, voidaanko siihen soveltaa muusta rakentamisesta saatuja malleja. Vesipotousmalli on yksi tyypillinen malli. Sen ajatuksena on, että rakentaminen etenee tiettyjen vaiheiden läpi yksi kerrallaan. Kun yksi vaihe on saatu valmiiksi, siirrytään seuraavaan palaamatta takaisin. Prosessi etenee kuin vesiputous, jossa vesi valuu jatkuvasti alaspäin. Ensimmäisessä vaiheessa laaditaan vaatimusten määrittely. Niissä määritellään tarkasti, mitä halutulta tuotteelta vaaditaan. Niiden pohjalta voidaan aloittaa suunnittelu, jonka tuloksena on tarkat piirustukset, jonka pohjalta toteutus on mahdollista tehdä. Tämän jälkeen testataan ja korjataan mahdolliset ongelmat, minkä jälkeen tuote on valmis ja voidaan luovuttaa asiakkaalle. Viimeinen vaihe on ylläpito. Tämä malli toimii monilla aloilla, mutta kun sitä yritettiin soveltaa ohjelmistotuotantoon, tuloksena oli ongelmia. Reiluja budjetin ylityksiä tai ohjelmistoja, jotka eivät valmistuneet koskaan tai joiden ylläpito oli mahdotonta. Mikä tässä mallissa oikein menee pieleen? Tämähän toimii aivan loistavasti, jos rakennetaan vaikka laivoja. Laivan rakennuksessa toteutus on kallein vaihe, joten kaikki tähtää siihen, että se onnistuu kerralla kuntoon. Ohjelmistotuotannossa toteutus on naurettavan halpa vaihe. Käytännössä se tarkoittaa ohjelmiston kääntämistä, jonka tuloksena saadaan uusi suoritettava ohjelma. Sitä voidaan tehdä useita kertoja pienellä kustannuksella. Itse asiassa voidaan tehdä niin, että laaditaan nopeasti jotain, käännetään, testataan ja muokataan testipalotteen pohjalta. Kyse on siis iteroinnista. Laivan rakennuksessa sama ei toimisi. Rakennetaan laiva ja testataan. Jos upposi, niin viedään se takaisin telakalla, muutetaan jotain ja testataan uudelleen. Ja niin edelleen. Näin toimiva telakka olisi nopeasti konkurssissa. Testauksen ja suunnittelun välillä on siis yhteys, eikä vesi putoakkaan kauniisti alaspäin, vaan nousee jatkuvasti takaisin ylös ja kiertää näitä vaiheita, kunnes tuote täyttää vaatimukset. 1980-luvulle tultaessa tämä oli jo ymmärretty ja malleja oli päivitetty. Yksi näistä malleista oli spiraalimalli, jossa ohjelmistokehitys kulkee kasvavan spiraalin tapaan yhä uudestaan neljän vaiheen läpi. Iteraation ensimmäisessä vaiheessa määritellään sen tavoitteet, eli mitä pyritään tekemään. Toisessa vaiheessa tunnistetaan ja ratkaistaan riskit, kuten mikä voi mennä pieleen ja onko iteraation toteutukselle riittävät resurssit. Kolmas vaihe on sitten varsinainen ohjelmiston kehitys ja testaus. Siinä toteutetaan iteraatiolla asetetut tavoitteet ja se johtaa aina julkaisuun. Alussa julkaisut voivat olla sisäisiä kehitysversioita tai prototyyppejä, mutta tähtäimessä on viimeisen iteraation tuloksena lopullinen tuote. Neljäs vaihe on seuraavan iteraation suunnittelu. Tämä spiraalimainen prosessi alkaa kuvion keskeltä ja joka kierroksella ohjelmiston koko ja laajuus kasvaa samalla kun siihen käytetty kumulatiivinen kustannus suurenee. Vaikka malli vaikuttaa paremmalta, sekin on liian jäykkä todelliseen ohjelmistokehitykseen on vaikea arvioida eri vaiheiden ja iteraatioiden kestoa etukäteen. Vielä suurempi ongelma on se, että kehitys on suurimman osan aikaa erossa asiakkaasta. Ainoastaan julkaisun jälkeen neljännessä vaiheessa asiakkaalla on mahdollisuus antaa palautetta ennen seuraavan iteraation suunnittelua. Sen vuoksi spiraalimalli ja muut managerointia korostavat mallit johtivat ohjelmistokehittäjien kapinaan. Tämä kulminoitui helmikuussa 2001, jolloin 17 ohjelmistokehittäjää julkaisivat manifestin, jossa linjattiin ketterän ohjelmistokehityksen neljä pääperiaatetta. Niistä ensimmäisessä todetaan, että yksilöt ja vuorovaikutus on tärkeämpää kuin prosessit ja työkalut. Toinen periaate julistaa, että toimiva ohjelmisto on tärkeämpää kuin dokumentaatio. Kolmas periaate korostaa, että yhteistyö asiakkaan kanssa on tärkeämpää kuin sopivusneuvottelut. Neljäs ja viimeinen periaate summaa sen, että muutoksin vastaaminen on tärkeämpää kuin suunnitelman seuraaminen. Ketterän kehityksen ajatuksena on siis olla joustava sekä antaa valtaa ja vastuuta ohjelmiston tekijöille sen sijaan, että ohjelmistotuotantoa yritettäisiin asettaa ylhäältä päin tiettyyn kankean muottiin. Vaikka ketterin menetelmiin kuuluu joukko erilaisia lähestymistapoja, niistä tunnetuin lienee Scrum. Se on saanut nimensä Rugbin aloituskokonpanosta ja se pyrkii korostamaan tiimityön tärkeyttä. Oimiston kehittäjiä kutsutaan Scrum-tiimiksi. Se koostuu tuoteomistajasta, joka edustaa asiakasta, kehitystiimistä ja Scrum Masterista, joka vastaa siitä, että kehitystiimi noudattaa Scrumia. Scrum etenee seuraavasti. Tuotteen kehitysjonoon on listattu kaikki, mitä tuotteessa pitäisi olla. Tuoteomistaja ja vastaa sen ylläpidosta. Tästä listasta kehitystiimi valitsee Sprintin kehitysjonon ne asiat, mitkä tuotteen seuraavassa versiossa pitäisi olla. Sprintti on noin kuukauden mittainen jakso, jonka aikana kehitystiimi toteuttaa kehitysjonon nostetut asiat. Sprintin jokaisen päivän aloittaa lyhyt päiväpalaveri, jossa jokainen kehitystiimin jäsen vastaa kolmeen kysymykseen mitä olet tehnyt viime päiväpalaverin jälkeen, mitä aiot tehdä ennen seuraavaa päiväpalaveria, onko työsi etenemiselle jotain esteitä. Näiden kysymysten tarkoituksena on pitää jokainen kehitystiimin jäsen ajantasalla siitä, mitä muut tekevät. Sprintin tuloksena on toimiva tuoteversio ohjelmistosta. Tämän jälkeen palataan takaisin alkuun ja aloitetaan uusi sprintti. Tästä karkeasta kuvauksesta käy jo selville, kuinka toisenlainen Scrumin ja Ketterän kehityksen ideologia on verrattuna aiempiin käytäntöihin. Ketterät menetelmät ovatkin lyöneet läpi 2000-luvun aikana ja niitä sovelletaan laajasti nykyisessä ohjelmistotuotannossa. Oli miten oli, ohjelmistotuotanto on kompleksia toimintaa ja sen hallinta on hankalaa. Oman lyhyen ja pienen soloprojektin vetäminen voi vielä olla helpohkoa, mutta heti kun projekti muuttuu suuremmaksi, kaksi tekijää alkaa kasvattaa sen monimutkaisuutta. Ensimmäinen tekijä on aika. Aika vaikuttaa soloprojektiinkin. Mitä pitemmäksi projekti venyy, sitä vaikeampi on muistaa kaikkia suunnittelupäätöksiä ja isoja linjanvetoja, joita tuli aikanaan tehtyä. Muutama kuukausikin voi olla pitkä aika palauttaa mieleen asioita, sen vuoksi dokumentointi on tärkeä asia, sillä se toimii projektin muistina. Omassa projektissa dokumentointi voi olla informaalia ja rajoittua vaikkapa lähdekoodin tehtyihin kommentteihin. Mutta tuodaanpa tässä kohtaa mukaan toinen ulottuvuus, projektiin osallistuvien tekijöiden lukumäärä. Nyt dokumentointia ei voikaan tehdä ainoastaan tarvittaessa ja epämuodollisesti. Mitä enemmän projektissa on mukana muita ihmisiä, sitä tärkeämpää on dokumentointi. Tarvitaan määrämuotoiset ja säännölliset dokumentit, jotta kaikki ymmärtävät ja pysyvät mukana, mitä lähdekoodin eri osissa tapahtuu. Itse asiassa näistä kahdesta ulottuvuudesta muodostuu kuva ohjelmistokehityksen kompleksisuudesta. Mitä kauemmin projekti kestää, sitä hankalampaa on sen hallinnointi. Mitä enemmän siihen osallistuu tekijöitä, sitä hankalampaa on sen hallinnointi. Puhumattakaan siitä, kun nämä kumpikin ovat yhdessä. Tämän vuoksi ohjelmistokehityksessä on dokumentoinnin lisäksi tärkeässä osassa muun muassa versionhallinta, julkaisunhallinta ja resurssienhallinta. Ohjelmointi ja ohjelmistotuotanto ovat laajoja aiheita, joissa riittäisi asioita syvempään tarkasteluun. Meidän on nyt kuitenkin aika jättää ne taakse ja siirtyä eteenpäin kohti kierroksemme viimeistä etappia, eli laitteistoa.